kunnalla ja pidän siellä huolta kuntalaisten palveluista ja tietysti myös teen virkani puolesta tätä hyvinvoinnin ja terveyden edistämistä, eli todellakin ne lähipalvelut on se yksi tärkein teema mun mielestä näissä vaaleissa. Eli sillä asuinpaikalla ei saisi olla merkitystä, että kaikenlaista kehitystä vastaan olen vahvasti ja muutenkin pitäisi olla, niin kuin Pohjois-Pohjanmaan hyvinvointisopimus sanoo, niin ihmisen pitäisi olla siinä keskiössä. Ja tässä tuli paljon hyviä asioita. Tosiaan se henkilöstö on myös tärkeää, että pitää huolta henkilöstön jaksamisesta, että siellä tosiaan se hoitoon pääsy on ollut haasteena, mutta kyllä siellä on tosiaan myös sitä resurssipulaa, että henkilöstöstä pitää hyvää huolta pitää, että he jaksavat tehdä sitä työtään. Ja ylipäätänsä tämmöinen kaikenlainen niin kuin ennaltaehkäisevä työ on tosi tärkeää, että esimerkiksi niin kuin nuorten mielenterveysongelmat on sellainen asia, mikä minua huolestuttaa tosi paljon ja sitä pitäisi tehdä sitä ennaltaehkäisevää työtä yhteistyössä kuntien ja hyvinvointialueen.